Mais joka puski vittuunti tuolla. Mun viedä. Hyvä. Vittu tää tyhmä ase. Parella niin siellä on mun mielestä häkkäri. Allikainen tää. 1v1. Heinä kyllä kuin yks mun kaupalle. Juokki tosta ulkoa. Tää on. Meni ton kiveen tää tohon. Tohon. Kaveri tohon. Räkki. Kolme. Yks mäis. Yöllä on kiili. Ylhäällä vika. Meillä vähän pahaa mieli. Tuli varmaan. Lähtää tuolta vitu ikkun. Down. Kiina koodari down. Ylhäällä. Räkki portas. Down. Join my. Tere, antere. Jäikö se toinen sieltä maasta? Niinpä. Mitä vittua? Tää on säi. Tää on ihan paska. Tulee kiire. Siinä olen yks mä. Jätkö ne? Ammu mua selästä.